Tervetuloa tämän päivän podcastiin. Mulla on tällainen erityinen vieras, Markko Vaarnas. Markko Vaarnas on pitkän linjan hallitusammattilainen, bisnesenkeli ja advisory. Tervetuloa, Markko. Joo, kiitoksia. Mukava olla mukana. Kerrotko vähän, Markko, mitä olet tehnyt ja mitä nykyisin teet ja mitkä on mielenkiintoinen aiheet? Vähän, miten sun tekeminen ja kokemus liittyy kansainvälistymiseen? Joo, lykäisyydessä tässä on ehkä vähän tämmöistä kolme pätkää työhistoriaa itselle, jossa kaikissa on joku linkki tähän kansainvälistymiseen. Että ensimmäinen on ehkä se, missä tuli ihan itse toimitusjohtaja yrittäjänä tehtyä tämmöistä käytännön kansainvälistymistä. Meillä oli yhtiö Global Intelligence Alliance, GIA, joka jo opiskeluaikoina kauppakorkeakoulussa kavereiden kanssa pantiin pystyyn ja sitä sitten vietiin maailmalle. Ja tuossa sitten myytiin noin 10 vuotta sitten pois. Voidaan palata tähän keisiin varmaan myöhemmin, kun puhutaan kansainvälistymiskokemuksista. Se oli tavallaan se ensimmäinen pätkä. Sen jälkeen tullut tehtyä nyt melkein 10 vuotta tämmöistä kasvuyhtiö, neuvonantoa, sparausta, hallitustyötä, enkelisijoituksia. Ja siinä toki aika lailla mulla fokus on ollut yhtiöissä, joilla on niin kuin kansainvälinen ambitio, jotka kansainvälistyy. Eli on ollut mukaan tämmöisessä neuvoantavassa roolissa. Ja sitten ehkä kolmantena vähän uusimpana tämmöisenä sivujuonteena sinänsä, niin tullut myös laitettua oma pieni hotellibisnes pystyyn Indonesiaan, että siinä mielessä ihan niin taas kädet savessakin kansainvälistymistä tullut tehtyä nyt viimeisen 1,5 vuoden aikana. Että ehkä näihin niin kuin kolmeen vaiheeseen, vaikka nämä 2 viimeistä vähän niin kuin tässä rinnakkain päällekkäin meneekin, niin ne omat kokemukset tästä kansainvälistymistä sitten kumpuaa noista asioista. No niin. Joo, minulla olisi tuossa esittelyssä pitänytkin sitten sanoa, että hallitusammattilainen, bisnesenkeli, advisory, hotellin jäsen. Niin, totta. Tosiaan tämä teidän hanke siellä Indonesiassa, niin tosi mielenkiintoinen. Jutellaan siitäkin hetken päästä. Mä palaan tuohon Case Global Intelligence Allianceen, niin tämä on tosi mielenkiintoinen projekti. Ja mä katsoin luin vähän noita mun vanhoja muistiinpanoja. Mä muistan itse tämän kyllä hyvin, vaikka sitten jonkin verran aikaakin. Eli GIAhan toi tämän ajatuksen Market Intelligence as a Service vähän niin kuin maailman tietoisuuteen, niin toi niin kuin sillä oli se uusi tapa ajatella asioita. Niin mitä sä sanoisit, niin mitä se Case GIA, tämä on aika iso kysymys kyllä ja ei tarvitse niin hirveän syvällisesti mennä, mutta mitä jää niin päällimmäiseksi mieleen, että mitä se opetti ja onko se sellainen keissi, jota voisi niin vähän samantyyppiset yritykset, niin kuin people business, vetoset yritykset, niin hyödyntää omassa kansainvälistymissuunnittelussa? Joo, varmaan kyllä voi hyödyntää ja tosiaan aika pitkä iso storia, se voi tästä tiivistää ja palaa sitten vaikka kysymyksiin, voidaan mennä syvemmälle sitten monessa kohtaa, mutta ehkä niin lähtee sitä lopputulemasta, minusta on hyvä ymmärtää se, että kun myytiin yhtiö pois vuonna 2014, niin meitä oli 150 henkeä ja näistä 100 oli Suomen ulkopuolella vähän ylikin. Ja samoin niin kuin 15 miljoonan liikevaihdosta suunnilleen 10,5 miljoonaa tuli Suomen ulkopuolelta. Et siinä mielessä 2/3 meidän bisneksestä oli Suomen ulkopuolelta. Eli oikeasti kansainvälistyttiin ja siitä vielä niin kuin sanotaan, että Jenkeistä tuli 30%, Aasiasta 20% ja sitten muusta Euroopasta ehkä se yksi puuttuva 20%. Sitten olimme myöskin São Paulossa, Brasiliassa pieni toimisto, mutta sen ehkä merkitys liikevaihtoon ei niin iso. Ja toimistoja tosiaan 8 maassa siinä vaiheessa, kun myytiin 4 mantereilla, että kyllä voi sanoa, että ihan oikeasti mentiin kansainväliseksi ja ehkä jos niin nopeasti tiivistää, tämä on tosiaan aika laaja kysymys, mutta että ehkä niitä niin avain menestystekijöitä tai asioita. Toki oli vahva tämmöinen visio ja ambitio kansainvälistyä. Meillä kaikilla 5 founderilla kuitenkin oli se jaettu näkemys, että haluttiin lähteä yhtiöitä viemään maailmalle. Suomesta ei kauhean paljon oltu tällaisia asiantuntijapalvelubisneksiä viety maailmalle, eli se oli aika uutta siinä kohtaa, eikä meilläkään tosiaan kokemusta ollut ollenkaan, mutta että sinänsä hankittiin sitten hallitukseen henkilöitä, joilla oli vähän kokemusta aiheesta ja ylipäänsä niin mä sanoisin, että ehkä eka asia on tämä ihmiset ja tämä people-puoli, että kun meillä itsellämme ehkä se ambitio ja visio ja sellainen nälkä lähtee ja oppimishalu ja varmaan kykykin, ja sitten tavallaan siihen se tietenkin
rekrytoitiin ja saatiin mukaan sitten hyviä ihmisiä mukaan matkan aikana, jotka tuki ja auttoi sitä meidän kaiken kaikkiaan kasvua ja kansainvälistymistä. Ja kyllä ehkä niin toisena tämmöisenä menestystekijänä voisi sanoa, että tämmöisen niin kuin se itse ratkaisu tai offeringi, mikä meillä oli. Eli meillä oli kuitenkin semmoinen tietyllä tavalla softa siinä tavallaan vähän niin kuin pohjalla keskiössä, vaikka suurin osa bisnestä oli sitten asiantuntijapalveluiden myymistä. Mutta se tavallaan toi sellaisen niin kuin kilpailuedun tai jonkunlaisen, sanotaan ihan puhtaasti vaan konsulttibisneksellä olisi ollut aika paljon haastavampaa kansainvälistyä, mutta meillä oli tavallaan se tällainen niin selkeä palvelukonsepti, johon liittyy tämä, niin kuin viittasitkin, tämmöinen niin marketing intelligence-toiminnan ulkoistaminen kokonaisuudessa, ja kyllä se teknologiapalikka siinä oli aika oleellinen tekijä sitten, ja se oli nimenomaan kuitenkin skaalautumiskykyinen tällä tavalla, että sitä pystyttiin monistamaan, vaikka me Suomessa oltiin se luotu, niin meidän asiakkaat Suomessakin oli isoja kansainvälisesti toimivia yhtiöitä, toimittiin englannin kielellä jo valmiiksi, niin se tavallaan sanotaan, että ei tullut sellaisia lokalisointi- tai räätälöintivaatimuksia oikeastaan kauheasti sitten, kun lähdettiin ulkomaille. Että se periaatteessa sama konsepti pystyttiin aika pitkälti viemään sitten eri maihin, kun nimenomaan keskityttiin näihin isoihin niin kuin multinational corporation-tyyppisiin niin kuin isompiin yhtiöihin, jotka aika samalla tavalla toimii kuitenkin globaalisti. Ja ehkä vielä yksi tai kaksi ehkä asiaa, jos miettii, niin yhtenä tämä tämmöinen niin kuin hyvin vahva markkinointi ja tämmöinen thought leadership-position hakeminen, eikä me otettiin pääomasijoittajaksi ensin 3i mukaan ja sitten Capman mukaan loppuvaiheessa, niin kyllä aika paljon sitä kasvurahaa käytettiin nimenomaan sellaiseen positioinnin luomiseen, niin kuin tämmöiseen markkinointiin, thought leadership-markkinointiin, jolla me tavallaan niin kuin nostettiin se oma tavallaan niin kuin positiointi, että me olemme niin kuin tavallaan se yhtiö, joka tietää eniten näistä market intelligence-asioista, julkaisee paljon hyödyllistä materiaalia ja järjestää konferensseja maailmalla, erilaisia tilaisuuksia. Tehtiin tämmöinen Handbook of Market Intelligence, julkaistiin sitten Wilein kanssa jossain vaiheessa lopussa, eikä hyvin paljon tavallaan niin keskittyi siihen, että me ei näytty suomalaisena, vaan tämmöisenä globaalina ajatusjohtajana, ja jopa niin kuin tietysti vähän hävitettiin sitä Suomea ehkä niin kuin pois siitä, että positioitiin tavallaan tuonne maailmalle eikä tänne Suomeen. Ja sitten ehkä kuitenkin se, että kun mä sanoisin, että yksi asia kuitenkin se, että meillä oli vahva niin kuin tämmöinen, kun tosiaan tehtiin kotiläksyt täällä Suomessa ensin kuntoon, luotiin täällä se konsepti, tämä on hyvä paikka harjoitella ja tällaisen konsepti laittaa kasaan ja se niin kuin tuotepaketti. Ne oli hyviä suomalaisia asiakkaita, isoja kansainvälisiä yhtiöitä ja heidän vaatimuksensa oli tosiaan aika samantyyppisiä kuin mitä maailmalla sitten myöhemmin. Eli siinä suhteessa tämä oli hyvä niin kuin pelikenttä lähteä liikkeelle. Me täällä kuitenkin sanotaan, että se eka 30 ihmistä palkattiin ja tehtiin se 2-3 miljoonaa liikevaihtoa ja siinä kohtaa sitten lähdettiin kunnolla maailmalle, että tavallaan oli se paketti kasassa. Ehkä siihen vielä nyt yksi asia vielä, eli tavallaan se konseptipaketti, me vähän liian aikaisin lähdettiin siinä mielessä, että ne meidän ihan ekat askeleet meni vähän niin kuin, ei mennyt ihan optimaalisesti, voidaan palata niihin kohta myöhemmin, mutta sanotaan, että kun sitten selkeä auttoi hyvin paljon se, kun me saatiin dokumentoitua kunnolla se meidän tavallaan tapa tehdä asioita, eli tämmöinen laatukäsikirja luotiin kaikki myynnin, markkinoinnin materiaalit sillä tavalla, että niitä pystyy käyttämään joka paikassa ja luotiin myös tämmöiset niin kuin konseptin siirtotyökalut, että millä tavalla me saadaan se meidän konsepti uuteen maahan vietyä, niin se oli semmoinen tärkeä kotiläksy tehdä ja siinä oltiin vähän lähdettiin soitellen sotaan ihan niitä ekoja askeleita tekemään, että ei ollut vielä tavallaan paketti tarpeeksi valmis näin jälkikäteen ajateltuna. Niin just joo toi tulee monta kertaa vastaan kyllä, kun yritykset kansainvälistyy, että osa on miettinyt näitä asioita ja tehnyt niin kutsutut kotiläksyt hyvin, mutta sitten on paljon yrityksiä, joissa tämä on vähän niin kuin jäänyt puolitiehen ja sitten se vasta jossain vaiheessa täytyy tehdä, koska se vähän niin kuin iskee sua vastaan sitten siellä KV-puolella. Mutta jos miettii vielä GIA-keissiä, niin ja sori, tuo oli iso kysymys ja voitaisiin käyttää varmaan koko tämä aika siihen keissin läpikäymiseen, se on verran mielenkiintoinen, mutta kun miettii, että teillä oli kuitenkin niin kuin 4 maanosassa, teillä oli 10 konttoria ja päästi 15 miljoonaa liikevaihtoa, sitten tuli hyvä exitti, niin monet konsulttibisnekset Suomessa, kun just pohtii tätä kansainvälistymistä, niin miettii, että miten se tulisi niin kuin
tehdä se koko homma. Nostetaan aika hyviä pointteja tuossa esiin. Tuo oli niin, että teillä oli se teknologiaplatformi siinä, niin te niin kuin lähditte ensin hakemaan niitä kumppaneita näistä kohdemaista ja sitten kun he lähti sitten tekemään yhteistyötä ja hyödyntää tuota teknologiaplatformia, niin sitten se seuraava steppi oli sitten ostaa heidät. Eikö tämä ollut se? Joo, näin se oikeastaan vähän niin meni ja voidaankin käydä vähän läpi ehkä just sen tavallaan meidän niin kuin, loppuksi ehkä se, no kai se voisi puhua nykyään ehkä, silloin ei käytetty sanaa go to market, mutta tietyllä tavalla, että miten me markkinoille mentiin, niin näin se just oli, että me aloitettiin just ihan sillä, että me mentiin kansainvälisiin tapahtumiin messuille, että tällä meidän alalla oli Jenkeissä ja Euroopassa tällaiset niin kuin pääkonferenssit, niin ne oli äärimmäisen hyviä oppimispaikkoja ja sitä mä kyllä suosittelen kaikille myöskin yhtiöille, jotka vähänkään miettii kansainvälistämistä, että aloittaa aikaisin sen orientoitumisen sillä, että käy katsomassa maailmalla, että mitä ne muut yhtiöt on, mitä siellä tavallaan tarjotaan, mitä ne puheenaiheet on ja tavallaan että löytyy se niin kulma ja sitten me oikeastaan löydettiinkin se, että meidän itse asiassa ratkaisu on todella kilpailukykyinen ja ei löydy mitään vastaavaa ja tavallaan se niin kuin auttoi ja rohkaisi meitä sinänsä niissä askeleissa eteenpäin ja sitten oikeastaan tosiaan niin kuin lähdettiin hakemaan, tämä meidän softa oli kuitenkin kilpailukykyinen, niin tavallaan haettiin tai löydettiin oikeastaan just näitä messuilta muistaakseni niin tavallaan näitä kumppaneita sitten käytännössä ensimmäisiä, muun muassa yksi kanadalainen pieni yhtiö ja sitten vähän muualtakin. Ja kyllä se meidän tosiaan ensimmäinen varsinainen askel oli se, että me kuitenkin päädyttiin sitten, tämä meidän kanadalainen kumppani sai muistaakseni 2 keisiä myytyä jo siinä tavallaan kumppanuusvaiheessa, mutta sitten todettiin, että ostetaan heidät kautta. Heidän kanssaan sovittiin, että tehtiin yhdistyminen yritysosto, jonka kautta sitten tavallaan sinne jenkkimarkkinoille päästiin vähän niin kuin Kanadan takaoven kautta ja siihen ehkä vähän liittyy just sitten tämä, että meillä ei ole silloin pakka ihan tarpeeksi hyvin kasassa eikä oltiin just nostettu kasvurahaa pääomasijoittajilta. Eli vähän se meidän malli oli se, että hyvin nopeasti palkattiin siellä 4 myyjää vai 5 myyjää niin kuin nopeasti lähtiin skaalaamaan tosi kovaa. Mutta tämä klassinen virhe, että ei oltu vielä ehkä kuitenkaan skaalauskelpoisia, vaikka Suomessa oli business hyvin pystyssä, niin tavallaan ne meidän sanotaanko niin kuin työkalut ja sisäiset prosessit ja se konsepti ei ollut vielä tarpeeksi hyvässä niin kuin kunnossa niin kuin dokumentoituna ja niin, että me oltaisiin täältä Suomesta käsin se tavallaan saatu implementoitua sinne, niin siinä meni semmoinen ehkä vuoden etsikkoaika sitten, että ei oikein päästy kauhean paljon eteenpäin, jouduttiin aika paljon pienentää tiimiä ja sitten me lähetettiin mun kollega, founderi lähti sitten sinne vetämään sitä toimintoa, joka oli aika ratkaisevaa sen kannalta, että se konsepti oikeasti saatiin sinne vietyä ja sitten se lähtikin siitä menemään, oli kuitenkin se 3/3 meidän bisnestä siitä oikeastaan loppuvaiheessa ja sitten me muuten, jos vähän pikakellaan, niin meillä oli vähän 2 mallia, että me laitettiin omia toimistoja pystyyn. Mä itse kävin tavallaan Lontoon toimiston oikeastaan niin kuin käynnistämässä, laittamassa pystyyn. Se oli ihan niin kuin Greenfield-tyyppisesti, että hankittiin ekat asiakkaat vähän niin kuin Suomesta käsiä, ja kun oli kohdallinen asiakkaita siellä, niin pantiin toimisto pystyyn. Ja vähän samalla mallilla laajennettiin sitten Kanadan puolta niin kuin pieniin satelliittitoimistoihin New Yorkiin ja Chicagoon. Ja sitten taas muuten oikeastaan Euroopassa me sitten laajennettiin pääosin yritysostoin, fuusioin näiden kumppanien kanssa, eli meidän saksalainen ja hollantilainen kumppani konvertoitiin meidän sitten yhtiön sisälle 2007 taisi olla, ja samaan aikaan itse asiassa samana päivänä myöskin tehtiin Aasiassa sitten yhden yhtiön osto, eli jolla oli toimistot valmiina Singaporessa ja Hongkongissa ja Shanghaissa. Tavallaan 5 toimistoa lisättiin itsellemme sitten yhden päivän aikana tavallaan vähän kuin yhtenä sinänsä niin kuin kokonaisuutena tehtiin oikeastaan siinä 3 kauppaa samaan aikaan. Ja siinä oli ihan hyvä sinänsä se, että se koko integraatioprosessi ja muu, kun meillä alkoi olla se pakka kasassa siinä vaiheessa, niin me tosi tehokkaasti saatiin mun mielestä hoidettua se, koska tavallaan vaikka voi ajatella, että siinä on niin kuin liikaa resursseja leviää monen paikkaan samaan aikaan koittaa tehdä monta asiaa, mutta kun ne oli niin samanlaisia, samat niin kuin tarpeet ja samat tavallaan asiat niin kuin työlistalla, niin se meni itse asiassa todella hyvin sillä, että meillä oli niin kuin yksi integraatiotyöryhmä tavallaan, joka samaan aikaan nämä niin kuin kimpassa, nämä kaikki oli mukana siinä samassa foorumissa tavallaan, ja tehtiin se ikään kuin yhtenä projektina se 5 eri toimiston haltuunottoja. Niin nämä ehkä näistä malleista tosiaan, että jännällä tavalla se meidän kumppaniverkosto ei sillä tavalla itsessään kauheasti liikevaihtoa tuonut, ja me huomattiin, että meillä oli vähän kuin pakko olla omistuksessa
jotta me saatiin se kontrolli, koska meidän tuotteiden myyntisykli tai meidän palvelun myyntisykli oli niin pitkä ja se oli aika kompleksi. Näitä klassisia tavallaan asioita, miksi kumppanibisnes ei oikein mennä toimia, niin se oli tavallaan liian vaikea, liian hidas myydä, niin se ei oikein käynyt se kauppa silloin, kun he oli kumppaneina, mutta kun saatiin tavallaan heidät haltuumme ja omistuksen alle, niin sitten tavallaan myöskin pystyttiin perustelemaan se, että otetaan se aikaa, mitä se vie, ja jatketaan niin kuin tekemistä, vaikka tuntuisi, että tuloksia ei niin kuin heti olekaan tulossa, niin siinä mielessä oli ihan toimiva malli sitten loppujen lopuksi meille. Toki vaihteli maittain, että meillä oli haasteita tietyissä maissa, ei vaan saatu niin hyvin pystyyn, ja se yleensä aina kulminoitui niihin ihmisiin sitten, että se ehkä se vetäjä siellä paikan päällä ei kuitenkaan ollut sellainen, joka olisi saanut ihan sitä hommaa drivattua sitten niin hyviä, että taas jossain muualla oli taas sitten selkeästi niin kuin sellaisia henkilöitä, jotka pystyivät se homma viemään eteenpäin. Joo, ajat oli silloin vähän erilaiset kun miettii kansainvälistymistä ja kansainvälistä myyntiä. Korona iski 2020 ja se myöskin muokkasi tätä B2B-myyntiä jollain tavalla. Eli etämyynti tuli kovasti framille tuossa, ja sä kun olet useiden yritysten advisori, niin miten sä oot nähnyt tämän niin kuin vaikutusta niin kuin pienempien suomalaisten yritysten KV-myyntiin? Joo, onhan se valtava muutos, että jos summaa tavallaan tuon Gian opit, mitä siitä jäi silloin 2014, niin oikeastaan oli se, että meillä oli aika tämmöinen kuitenkin kompleksi tosiaan ratkaisu, aika iso paketti, myyti tämmöistä luottokumppanuutta asiakkaille, keskihinta oli 100 tonnia vuodessa, niin kyllä se vaati melkein sitä face to face, ja totta kai silloin ei ollut tämmöistä etämyyntimallia oikein tällaisiin olemassakaan, eikä silloin hypättiin lentokoneeseen ja mentiin tapaamaan asiakkaita ja koettiin saada tehokkaita niistä ekoista myyntimatkoista, ja sitten heti kun alkoi vähän olemaan pohjaa jossain, niin sitten se oma toimisto pystyy, eli todella resurssi-intensiivistä ja aikaa vievää. Kyllä meilläkin mä niin laskin sitten jälkikäteen, niin se yhden toimiston avaaminen maksoi sen tämmöisen niin Greenfield-toimiston, niin maksoi varmaan sen 500 000 niin kuin miljoona kuitenkin ennen kuin se oli tavallaan saatu break-eveniin, ja yritysostostokin vähän eri logiikkaa. Me tehtiin niitä lähinnä osakevaihdolla, niin että näistä tuli näistä paikallista omistajista meidän omistajia sitten olivat tavallaan mukana meidän exitissä, että siinä mielessä oli vähän kuin pääomatehokkaampi niin kuin rahoitusmielessä se sitten mallina, mutta toki niissäkin meni vielä siihen kehittämiseen, että saatiin konsepti vietyä, niin yleensä kuitenkin mentiin vähän niin kuin tappioiden kautta, eli kyllä se niin kuin sanotaan, että se oli se, mitä siitä oppi sinänsä, että pitää olla paikan päällä, pitää aika paljon olla rahaa kansainvälistymiseen. Nythän se on todellakin muuttunut sitten, että toki jo ennen covidia tavallaan alkoi niin kuin selkeästi näkemään, että esimerkiksi softaa pystyy kyllä niin kuin myymään etänä, ja sitten mun mielestä covidin aikana niin kuin muuttui se, että kun tavallaan kaikki myynti meni etämoodiin että ennen kaikkea niin kuin softa-bisneksissä, missä mä oon mukana, niin huomannut sen, että yllättävän niin kuin aika isojakin niin kuin kauppoja pystytään tekemään Chileen, Japaniin, Etelä-Afrikkaan ja näin. Oikeastaan niin kuin Suomesta käsin, että minulla on yksi yhtiö, missä mä oon mukana, jossa kuitenkin 80% liikevaihdosta tulee Suomen ulkopuolelta, ja ne asiakkaat on niin kuin täysin eri puolilta maailmaa, ja kuitenkin se kaupan koko on semmoinen 20-30 tonnia, eli ei se nyt ihan niin kuin pieniä nappeja enää ole, mutta toki sitten edelleenkin musta tuntuu, että kun mennään tavallaan isompiin ratkaisuihin, mennään semmoiseen kumppanuuteen, ja sitten kun se ihmisten merkitys alkaa kasvamaan, niin toki siinä se läsnäolo vielä on oleellista, että ehkä se myynti on mennyt tavallaan, voinut mennä enemmän tämmöiseen etämalliin, ja vieläkin on ollut, mutta sitten kuitenkin ehkä edellyttää, että ne konsultit kautta ne asiantuntijat olisi mahdollisimman lähellä. Toki se vähän vaihtelee, että on ehkä spesiaalimpi alue ja osaamisalueet, jos on niin kuin tavallaan hyvin kapea osaamisalue ja meillä ihan huippuluokan osaamista täällä, niin varmasti pystyy asiantuntijapalveluitakin Suomesta käsin myymään, ja on sitä muutamassa yhtiössä, missä itsekin on mukana, niin tullut tehtyä, mutta kyllä siinä ehkä vielä huomaa, että semmoinen isomman markkinapresenssin saavuttaminen melkein vaatii sitä paikallista läsnäoloa kuitenkin, että mitä vaikka jossain IT-konsulttiyhtiössä on ollut mukana, niin tuntuu, että se on
se on kuitenkin vähän niin kuin vaatimus ehkä nykyäänkin vielä, mutta kyllä se kuitenkin sanotaan, niin kuin, ehkä näin sanoisin, että tämmöiseen niin kuin digitaalisiin bisneksiin, softaan, digitaalisiin palveluihin, niin se on tosi radikaalisti muuttunut. Asiantuntijapalveluihin tosiaan ehkä se on niin kuin siirtynyt tavallaan enemmän etämyyntimalliin, mutta toisaalta ei kokonaan kuitenkaan sitten muuttunut tietyt lainalaisuudet. Joo. Tuo on tietysti ihan hyvä uutinen, jos miettii niin kuin pieniä suomalaisia yrityksiä, jotka pyrkii kansainvälistymään, niin kyllä se tietysti niin kuin helpottaa aika paljon, tasoittaa sitä tietä, että sun ei tarvitse olla sitä hirvittävää myyntikonetta niin kuin day one rakennettuna, että sä saat se pallo pyörimään siihen kohdemarkkinalle. Joo, ja se on just näin, koska kutittavaa tämmöisellä hyvällä inbound-markkinointityöllä ja sillä ihan vaan, että just se etenkin tämä thought leadership, tai tämmöinen, että markkinointi, että hyvää sisältöä, ja se pitää oikeasti olla niin hyvä, että joku ulkomaillakin sitten katsoo, että tämä on sen verran mielenkiintoista, että tämä kannattaa lukea, tai että tässä on joku koukku olemassa, miksi mä tähän niin tarttuisin, niin sillä tavalla pehmitetään sitä tavallaan peltoa kautta ja sitten kyllä se niin toisaalta sitten eipä nykyään niin tällaiseen kansainvälisesti toimiville yhtiöille kauheasti väliä, että toisaalta sitten mistä se palvelun tarjoaja tai tuote on, että jos se on se, mitä he just kaipaa ja parempi kuin kilpailijoilla, niin aika valmiita ollaan sinänsä ostamaan mistä päin vaan. Joo, niin just. Me ollaan tänään juteltu palvelubisneksen kansainvälistymistä, kansainvälistä myynnistä, skaalaamista. Nyt aasin sieltä Honey Hideawayhin, joka on sulle ihan uuden tyyppinen juttu, varmaan tosi mielenkiintoinen haaste, mutta sekin on kuitenkin palvelumyyntiä. Niin mitä sä näet näissä yhtymäkohtia tähän, mitä me ollaan aikaisemmin keskusteltu? Sanotaan just, että kyllä se tosi mielenkiintoista, se on tämmöinen vauhdikas projekti, eli vielä 1,5 vuotta sitten joulukuussa niin 22, kun se sitten oli, niin ei ollut mitään ajatustakaan vielä tämmöistä hankkeesta, ja sitten mentiin käymään siellä puolisoni kanssa sitten tammikuussa 23, ja siitä lähti tämä nopeasti kelautumaan tämä ajatus, eikä ihan lomamatkalla vaan niin tämä tuli, oltiin aikaisemmin vähän puhuttu, että jotain tämän tyyppistä olisi hauska tehdä, mutta sitten se lähti ihan laukalle, ja hankittiin sieltä paikka sitten helmikuussa, ja todella nopeasti laitettiin hommaa kasaan, remontoitiin, rakennettiin siihen paljon uutta ja avattiin paikka nyt viime vuoden elokuussa. Ja ehkä se niin yhteneväistekijä nimenomaan se, että mikä on niin pakko olla kyllä kasassa se vahva konsepti. Vaikka meillä oli tuossa todella vähän aikaa niin periaatteessa luoda sitä konseptia, niin oli se vähän niin muhinut taustalla ja meillä oli tavallaan hyvin yhteneväinen näkemys keskenämme, että mitä ne semmoiset niin avainarvot kautta asiakaskokemuksen ikään kuin, avainpisteet kautta avainasiat on, että me niitä tavallaan semmoinen 5-6 kappaletta identifiointiin ja kyllä niin koko homma sitten tietyllä tavalla rakennettiin niiden ympärille ja selvästikin onnistuttiin, koska meillä tosiaan niin paikka on ollut ihan täynnä alusta alkaen, no se on pieni boutique-hotelli, 8 huonetta, että toki ei niin valtavasti ole täytettävää, mutta kuitenkin että se on tavallaan niin ekasta päivästä alkaen oikeastaan ollut niin päälle 90% käyttöasteella joka kuukausi, niin se on aika harvinaista tuossakin bisneksessä ja sitten ennen kaikkea asiakkaat ovat olleet äärimmäisen tyytyväisiä, eli meidän niin asiakasreviewt on päälle 9.8/10 esim. Booking.comissa ja siellä on niin käytännössä niin melkein pelkkää 10 tulee ja ei se ihan automaattista kuitenkaan ole, että se on, mutta sanotaan, että siinä kanssa ihmisten merkitys korostuu sitten, että ehkä tämän konseptin lisäksi, että löydettiin myöskin kyllä hyvä hotellivetäjä sinne ja erittäin hyvä henkilökunta, että koska eihän me kuitenkin ollaan suurin osa ajasta täällä Suomessa edelleenkin keskityn näihin hallitushommiin ja neuvonanto-konsultointikeiseihin, niin tämä on hyvin pieni osa mun ajankäytöstä, että lähinnä sitä niin taloutta, hallintoa, tämän tyyppistä valvontaa etäältä. Puoliso käyttää vähän enemmän aikaa siihen niin tavallaan seuraamiseen ja tällaiseen ohjaamiseen viikoittaisellakin tasolla, mutta kyllä se paikka pyörii ilman meitä ja tämä on minusta jännä siinä, koska kyllä meitäkin varoitettiin ja itsekin, kun kansainvälistymistä koko elämän opiskellut käytännössä, niin aina tullut se esiin, että ei tällaisia asioita voi niin etäältä omistaa kautta ohjata, että on pakko olla paikan päällä. Mutta kyllä tässä nyt on osoitettu sekin vääräksi tavallaan, että pystyy etäältä hoitamaan, kun on vahva konsepti, oikeat ihmiset siellä
Ja toki jonkun verran semmoista seurantaa, että meilläkin on hyvät digitaaliset järjestelmät, talous nähdään reaaliajassa, asiakkaiden palaute nähdään niin kuin koko ajan päivittäisellä tasolla, on niin kuin WhatsApp-ryhmät asiakkaiden kanssa, jossa me ollaan kuitenkin mukana ikään kuin vähän seuraamassa, mitä siellä tapahtuu, tämän tyyppistä. Eli uusilla työkaluilla pystyy paljon tekemään siinä, että tämmöinen etäjohtaminen, etäomistaminen on mahdollista. Mutta ehkä se just niin kuin tähän palvelubisneksiin kulmioituu se, että kyllä se vahva konsepti, ja se, että se on kuitenkin jotenkin dokumentoitu ja saadaan niin kuin vietyä itse sinne implementoitua. Ja toki niin kuin alussa oltiin siinä vähän enemmän mukana sitten paikan päällä ja näin, että tavallaan se on niin kuin aika hyvin sinne henkilökunnalle iskostunut, että miltä me halutaan, että paikka näyttää päivittäin ja mitä sen palvelutason pitää olla. Mutta toki myöskin ihan luonnostaan on henkilöitä, jotka ovat ystävällisiä ja autenttisia ja tavallaan, niin kuin, että heistä on kivaa auttaa asiakkaita ja tehdä niitä asioita, niin kuin me halutaan, että ei ole pitänyt mitenkään niin kuin pakko kouluttaa myöskään ketään, että se on aika vaikea kokonaan kääntää niin kuin tiimiä toiseen asentoon, vaan että ollaan löydetty henkilöitä, jotka tavallaan sopii siihen meidän filosofiaan sitten mukaan. Joo, niin just. Mulle tässä rupeaa kohta aika loppumaan, mutta jäänyt mieleen tosiaan kolme asiaa näistä, ja sä puhut paljon ihmisistä, eli ne on hyvin tärkeitä, että mikä se sun tiimi on sitten näissä hankkeissa. Sitten se konseptointi, eli ei lähdetä soittelemaan sotaa, vaan oikeasti mietitään, että miten se tullaan tekemään, eli hyvin tärkeä. Ja sitten kolmas, mikä mulle on tästä jäänyt niin kuin korvataakse, on sitten se paikallisuus, paikallinen kumppani. Onko nämä niin kuin näitä kulmakiviä sitten? No kyllä on kulmakiviä, ja sitten just sanoisin, että vielä tavallaan se, että on sun kakkospointin ehkä niin kuin mukana, mutta vielä ehkä sanotaan niin kuin toistaan sen, että just se, että kun pitää sen tavallaan niin kuin ratkaisun tai sen konseptin olla sillä tavalla hyvä ja kilpailukykyinen, että jos se on tavallaan niin kuin yhtä hyvä kuin Suomessa muilla kilpailijoilla, niin on todella vaikea kyllä mennä maailmalle, että miksi joku ostaa. Me lähdetään kuitenkin vähän niin kuin takamatkalta. Kyllä pitää niin kuin olla se pitää jotain, jos ei uniikkia, niin jotain sellaista, että se on kuitenkin innovatiivinen tai että siinä on niin kuin jotain, jonka vuoksi se erottautuu tai on parempi tai tehokkaampi tai jotain muuta. Että kyllä siinä joku juju pitää olla. Muutenhan lähdetään niin kuin takamatkalta niin kuin väkisin myymään. Ja tätäkin tietenkin tapahtuu, että kun nostetaan paljon rahaa pääomasijoittajilta, niin se tavallaan mahdollistaa sen, että päästään kokeilemaan, mutta harvoin se onnistuu. Ja sitten just se niin kuin dokumentointi siihen liittyen tai semmoinen, että dokumentointi kuulostaa aika tylsältä, vähän kuin se pakkopulalta ja tavallaan, että kuka sitä jaksaa tehdä, mutta se, että jotenkin, että kun kuvittelee vaan mielessään sen, että jos avataan toimisto vaikka Lontooseen ja sinne palkataan 5 uutta ihmistä, niin pitää jotenkin päästä käyntiin sen homman kanssa, eli pitää olla tavallaan ne materiaalit, koulutuspaketit, koulutusohjelma, jonkinlainen alusta, minkä kautta he saa tietoa niin kuin helpolla, viestintäkanavat mietittyy, ja sitten vietään ihmisten vaihtoehtoja, jotain heitä mukaan Suomeen vaikka kouluttautumaan kuukaudeksi, tai että meiltä lähtee joku sinne, että tavallaan nämä asiat pitää olla mietittynä ja kasassa, että ei tavallaan voi olettaa, että jotkut uudet henkilöt, joissa uudessa paikkaa lähtee tekemään asioita meidän haluamalla tavalla, jos ei ole todella hyvin mietitty se, että miten sen saa tapahtumaan. Niinpä. Eli no cutting corners tässäkin pätee hyvin. Joo, ihan vielä viimeisenä, ennen kuin päästä sut menemään, nyt jos mulla soittaa huomenna suomalaisen IT-konsultointiyrityksen toimari ja sanoo, että nyt ne on tehnyt päätöksen saunan lauteella, että ne haluaisi lähteä kansainvälistymään, niin mistä lähtee liikkeelle? Mitä pitäisi tehdä ensimmäisenä? Joo, hyvä kysymys. Kyllä se aika paljon on sitä, että mun mielestä jos ei itsellä ole tiimissä ihan niin valmista osaamista tai tietoista, niin kyllä sitten sanotaan, että nämä on hyviä nämä Business Finlandin instrumentit. Siellä on Tempoa alle 5-vuotiaille, Market Exploreria yli 5-vuotiaille, jotka just mahdollistaa tällaista, että päästään aika niin kuin, ikään kuin tuettuna sitten käyttämään asiantuntijoita, että siihen voi hyvin sitten että ottaa jonkun ehkä sitten ammattitaitoisen konsultin tai tekijän joko täältä Suomen päästä, joka tuntee kansainvälistymistä yleensä ja ehkä tiettyjä kohdemarkkinoita tai sitten paikan päältä suoraan sieltä kentältä, mutta että lähtee tavallaan niin kuin selvittämään, tutkimaan ja toki tämä voi tehdä ilmankin Business Finlandin rahoja, mutta on toi ihan valtavan hyvä mahdollisuus, että kun tavallaan sieltä periaatteessa saa sponsorointia juuri tähän asiaan, niin kyllä mä suosittelen niitä käyttämään ja hyödyntämään ja itsellenikin erittäin hyviä kokemuksia
niistä niin kuin kaikkien yhtiöiden kanssa. Että kyllä mä melkein sanoisin, että lähtee tavallaan niin kuin hankkeistamaan sen, vaikka että on tämmöinen 6 kuukauden projekti, jonka aikana selvitetään sitten, niin kuin, että onko sitä potentiaalia oikeasti olemassa. Tehdään vähän koemarkkinointia, testataan ja tavallaan niin haetaan ehkä jopa ne ekat asiakkaat siinä aikana ja nähdään, että miten kilpailukykyinen se meidän ratkaisu sitten oikeasti on. Ja siinä tosiaan ulkopuolista apua sitten voi ottaa, että ei ole pakko palkata myöskään vielä sellaista niin kuin jotain kokenutta kansainvälisen myynnin veteraania, vaan ehkä ensin kevyemmin voi jonkun konsultin kumppanin kautta sitä sitten kokeilla, että tätä alkuselvittelyä. Kiitos. Tämä oli erittäin mielenkiintoinen keskustelu ja varmasti tarjoaa monille palvelubisneksen kansainvälistymissuunnittelemille yrityksille hyvää insightia siitä, että mitä voisi tehdä, mitä on tehty, mikä ehkä toimii, mikä ei toimi. Niin kiitos paljon sinulle, Markku, tästä haastattelusta. Kiitos, oli oikein hauska olla mukana. Mielenkiintoinen aihe ja sellainen, mistä kyllä paljon löytyy ajatuksia. Oli ihan hauska päästä vähän jäsentämään näistä niin kiitoksia vaan.